Moi! Mä oon Sebastian Dahlström IFK Mariehaminasta ja tervetuloa messiin seuraa, mitä mä teen treenipäivänä, kun tänään on palauttanut treenit eilisen matsin jälkeen. Siinä on meidän kapitaano. Tjena sit. Hyvä lege? Det är bra, det är bra. Mitä tässä on mennyt? Kuvataan vähän videoa veikkaukselle. Oikein persona valittu. Kyllä. Tere moikka jätki. Tjena. Varmaan tehty. Mitä terehtiä? Hyvä. Tjena Mari. Tjena. Jos venataan meidän fyssariin, niin voidaan katsoa vähän meidän tiloja. Tuossa on meidän koppi. Tuolla on fyssarihuone. Tuossa on staffin tilat. Täältä löytyy pesuhuone ja bootroomi. Niitä me ei ehkä tarvitse katsoa. Tai no, pesuhuone ei kiinnosta, mutta mun mielestä tää on ihan... Tää tuo niinku mulle fiilistä. Se, että nämä kamat on tietysti tässä seinällä eikä tuolla pukuhuoneessa. Tää on mun numero 8 ja tässä on tän hetken pelikenkä. Mä oon Pumaa pelannut nyt pari vuotta ja sen Speed Boot Ultra on silleen natsaa mun jalkaa ja mä tykkään siitä, että kenkä on silleen kevyt. Siinä on hyvä tuki ja sit se, että on mahdollisimman vähän matskuu silleen jalan ja pallon välissä. Niin sit on tatsi. Ja sit tossa edellinen väri. Jos ei liikuta palloa riittävän ajois, niin tossa on lopputulos. Mulle tavallaan se, että on niinku hyvät pelikamat, ne on silleen, mä näen ne työkaluna, niin niiden pitää olla mintis. Se tuo mulle fiilistä. Tosiaan eilen pelattiin himas Vepsuun vastaan 0-0. Ja mun mielestä oli aika hyvä silleen fudismatsi. Mä koen, että me oltais jopa ansaittu enemmän tosta eilisestä. Mut. Eilen tuli pelattua koko matsi, niin kroppa on aika tiltis tällä hetkellä. Tiettyjä kolhuja, mitä käydään fyssarin kanssa kattoo kohta. Mutta tänään vedetään palauttava päivä. Et pyrkii tekemään asiat niin hyvin kuin on mahdollista, mutta ei jotenkin jännitä sitä, että täytyisi olla optimaalisessa tilassa, koska se ei ole mun mielestä mahdollista. Et jos me pelataan keskiviikkoa ja sitten me pelataan sunnuntain, niin kyllä se sunnuntai vielä tuntuu mun kehossa, että mä oon pelannut keskiviikkoon. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö keho voisi olla silleen semmoisessa fiiliksessä, että let's go. Vi kommer både. Tjena. Miltä kroppa tuntuu? Aika silleen tiltissä. Joo. Mutta siis periaatteessa ei ole sinänsä ongelmia muuta kuin akillesjänne. Joo. Siihen tuli isku vai? Siihen tuli isku. Niin. Muuten se on vaan... Napit edellä vai? Mä en oikein tiedä miten se tuli. Se oli siinä se yksi tilanne, mistä ne sai vaparin, missä mummo puski eteenpäin ja sitten mä laitoin jalan siihen eteen ja sitten tuli tonne. Otat sen pois. Joo. Tuossa näkee, että tuohon on tullut jotain vikoistunut. Joo, se on niinku, se kipu on tossa. Okei, eli alkaa aika ylhäältä. Joo. Pystyt sä painamaan vastaan? Varpaita ylöspäin. Hyvä. Hyvä. Taas. Vaikuttaa enemmän siltä, että se isko on tehnyt sen, että siihen on tullut vähän turvotusta. Nyt siinä on vähän sitä nestettä siinä, joka painaa päällä apiisiä. Joo. Boys, 6 minutes and outside on the pitch, right? Yeah. Pedro. Juan Pedro. Continue. Musta on kiva, että mun ympärillä on ihmisiä, jotka tulee tosi erilaisista kulttuureista. Meillä on jengissä
jätkiä, jotka tulee eri Afrikan maista, jätkiä, jotka tulee eri Euroopan maista. Se on mun mielestä siistiä. Ja se luo siihen semmoista niin kuin jotain kivaa siihen, että vaikka me tullaan eri mestoista, vaikka me ollaan tosi erilaisia, niin meillä on tämä yhteinen juttu, jonka kanssa me ollaan sille jotenkin vaan yhtä fiiliksissä ja se yhdistää meitä. Karneval! Se tavallaan, miltä elämä täällä tuntuu, vaikuttaa hyvin paljon siihen, että mun on tällä hetkellä tosi helppo päästä flowhun. Ja mä itse asiassa koen, että mä pelaan tällä hetkellä urani parasta fudista, vaikka mä oon aikaisemminkin pelannut hyvää fudista. Niin. Mulle tää on ollut ihan sairaan hyvä juttu tulla tänne. Tällaista meidän arki on. Kiva kun katoit. Ja nähdään kentille.